Hei, tässä Niina Oström. Sä kuuntelet mun podcastia Ateria Aavikolla, jossa mä pureudun elämän tärkeimpiin kysymyksiin. Toivottavasti tavalla, joka löytää tiensä sydämeen. Oikeasti. Hei, nyt sitten alkaa ihan ihka ensimmäinen, mun ensimmäinen podcast. Ja tota, aikaisemmin kun mä oon pitänyt noita vlogeja Pitänyt, tai niin kuin tehnyt niitä semmoinen kaksi ja puoli vuotta varmaan, niin siinä ihan alussa mä kerroin mun uskoon tulosta. Ja, ja tota, nyt mä varsinaisesti tässä en niin kuin puhu siitä, koska, koska tota, mua kiinnostaa nyt enemmänkin se, ää, mitä sitten tapahtui ja mitä sitten on tapahtunut. Ja tota, sen mä mua sanon, että kuitenkin siis mä oon uskovainen ihminen ja tota, 17-vuotiaana lähdin seuraamaan Jeesusta ja siitä on nyt jo hyvä tovi. <laughs> ja, ja tota, ää, useasti kun ihmiset niin kertovat vaikka siitä, että ne tulee uskoon tai noin, niin sitten ne niin kun, ää, kertoo pitkät pätkät siitä, että miten tota, minkälaista se elämä oli niin ennen kuin Jeesus ää, tuli Herraksi elämään ja tosi pitkät pätkät kerrotaan siitä ja ja sitten siitä, sit siitä että niin kuin miten sitten kun hän rupesi kutsumaan, niin mitä, minkälaista se oli ja ehkä siinä oli jotain taisteluita ja tällaista. Ja sitten, sitten loppujen lopuksi sit se, että no sitten tulin uskoon. Ja sitten se loppui yleensä siihen se, se kertomus tai se todistus. Ja tota, on tietenkin hyvä puhua siitä uskontulosta, mutta ö, suurin osa elämää kyllä kuitenkin, siis niin kuin useimmissa tapauksissa, niin on kuitenkin sen uskon tulon jälkeen. On tietenkin semmoisia tapauksia, että totta kai ihminen tulee joskus oikein myöhällä iällä uskoa ja sitten, tota, sitten ei ole niin kovinkaan paljon päiviä jäljellä sitten sen jälkeen. Mutta niin kuin, siis useimmissa tapauksissa kuitenkin niin sehän on niin, että siitä sitten vasta niin kuin oikeastaan se tie alkaa. Mutta harvoin puhutaan siitä, puhutaan vain aina niin kuin siitä, että mikä johti sen tien alkuun. Ja tota, mua kiinnostaa tämä. Mä haluan kertoa sulle ihan vähän sitä omasta tiestäni, niin, mutta sitten myöhemmin myöskin, niin mä, mä, sitten, kun jos mulla on jotain vieraita ja tolleen, kun niitä joskus tulee, niin, niin mua kiinnostaa niin tämä aspekti varsinkin. Tietenkin muitakin asioita mä haluan tietää heiltä, mutta tämä aspekti kiinnostaa mua kovasti. Tästä puhutaan aivan liian vähän. Ää, ajattelen että vaikka semmoistakin niin kuin tilannetta, kun – kun, tota, kun kerrotaan joku rakastumiskertomus rakkauskertomus, niin, niin tota, yleensä on, se on myös just semmoinen, että, että ensin niin kuin joo he, he, näkevät toisensa tai toinen vaan huomaa toisen tai jotain tuommoista. Ja sitten niin siinä on kauheasti kaikkea ongelmia ja esteitä siinä. Ja sitten tota, niin jos, jos, hyvin käy sitten niin kuin lopussa, niin sitten, sitten ää, he löytävät toisensa ja rakastuvat ja sitten ehkä menevät naimisiin ja tälle. Ja, ja sitten niin useimmiten se loppuu siihen – se kertomus. Ja se on niin kuin sitten, että elivät elämänsä onnellisena loppuun asti. Mm, mutta niin, se elämä loppuun asti, mitä, mitä se sitten on? Kun se on kuitenkin se pisin, yleensä se pisin jakso. Se, se sitten, niin se nyt tässä kiinnostaa. Ja, ja tota, mä toivon, että suakin kiinnostaa se – siis niin ihan omankin elämässä puitteissa, että jos sä oot, jos oot, uskovainen, niin tota, se todellakaan ei ole niin, että, että kun me tullaan uskoon, niin sitten se on niin kuin silleen vaan, että no niin ei tässä nyt sitten mitään, että nyt, tota, niin, ää, nyt vaan sitten ää, eletään kuin pellossa ja, ja tota, tämähän on niin ihan niin nyt jo ää, tehty, miten niin se miten sanon, done deal, tiedätkö, että tämä on niin kuin, tämähän jo, tämä on ihan selvää kamaa se on niitä, että me tullaan uskoon, niin, niin tota, silloin, silloin, me saadaan, me synnytään uudesti. Ja tosiaankin se uskon tuleminen on sitä, että syntyy uudesti ylhäältä. Että Jumala pyhä enkä synnyttää meidät uudestaan. Me saadaan uusi sydän, se on uusi luomus. Ja, ja sillä tavalla me ollaan, niin kuin, me ollaan pyhiä Jeesuksen takia tai Jeesuksessa, kun me ollaan Jeesuksessa, koska Jumala katsoo Jeesusta siinä. Um, mutta samanaikaisesti on totta, että Tota, sitten kun se lähtee niin kun se elämä siitä eteenpäin, niin tota, me huomataan kyllä, että ei, se nyt, ei, ei, ei se, niin kun, vaikka me ollaan pyhiä Jeesuksessa, me ollaan pyhitettyjä siis sillä tavalla, että me, että me ää, jos me siinä kohdassa sitten lähdettäisiin tältä, tästä maailmasta, niin, niin silloin, silloin, me saadaan niin laskea se Jeesuksen, pyhi, se Jeesuksen uhri meidän hyväksemme ja me, me päästään isän tyköön. Mutta joka tapauksessa, jos se elämä siitä nyt sitten jatkuu, niin sitten me huomataan, ja mä huomasin kanssa pikkuhiljaa sitten, että, että en, mä tota, en mä nyt ollutkaan täydellinen. Ää, ja tota, siitä onkin vielä pitkä matka. Ja se, semmoiselle matkalle meitä se, niin kutsutaankin sitten, että ää, muuttumaan. Ää, ja tota, mä luen tästä nyt itse asiassa kaksi kohtaa. Ää, toinen on roomalaiskirje. Ei kun mä aloitan kolossalaiskirje 2, 6 ja 7. Niin kuin siis olette ottaneet vastaan Kristuksen Jeesuksen Herran, niin vaeltakaa hänessä. Juurtukaa häneen, rakentukaa hänessä ja vahvistukaa uskossa, niin kuin teille on opetettu. Olkoon kiitoksenne ylitse vuotava. Ja sitten mä luen vielä roomalaiskirjasta, roomalais 12. Kaksi. Tässä sanotaan näin. Älkää mukautuko tämän maailman ajan menoon, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta, jotta voisitte tutkia, mikä on Jumalan tahto, mikä on hyvää, hänen mielensä mukaista ja täydellistä. Raamattu sanoo ihan selkeästi, eikä näin nyt ole ainoita kohtia, että, sitä, että siitä lähtee se muutosprosessi ja se, se muutosprosessi on semmoinen, minkä tekee Jumalan pyhä henki meissä. Mutta hän ehdottomasti haluaa meidän, meidän niin kuin yhteistyön siinä, eli sen, että me annetaan siihen lupa. Ähm, Jaakobin kirjeessä sanotaan tällä tavalla, että lähestykää Jumalaa, niin hän lähestyy teitä. Eli me, niin kuin, me niin kuin tehdään se, se, se oma osuutemme, joka on just sitä, niin kuin, että me, me annetaan itsemme alttiiksi hänen muutokselle. Siinä raamattu on tosi, tosi tärkeässä osassa. Mutta tota siitä vielä ehkä sitten lisää myöhemmin kanssa. Elikkä siis raamatun lukeminen. Ää, tota, mulla kävi sillä tavalla, kun mä siinä 17-vuotiaana tuli uskon, että ää, parin vuoden sisällä, ää, niin mulla kävi niin, kuin niin monelle käy siinä ensimmäisten vuoden, vuosien aikana, että tota, ää, mä jotenkin niin kuin alussa oli semmoinen suuri Suuri ilo vaan siitä, että jee, nyt mä oon pelastettu ja nyt mulla on rauha Jumalan kanssa. Ja, ja sitten, tota, sitten pikkuhiljaa rupesi lipsumaan ja, ja luisumaan niin kuin sellaiseen, että, sellaiseen äm, lakihenkisyyteen, joka tota, niin kuin periaatteessa se niin kuin, rupesi, niin kuin tuli se ajatus niin kuin siinä takana oli, vaikka mä en nyt välttämättä sitä niin, kuin niin olisi sanonut, mutta silti se ajatus siellä takana oli se, että no niin, nyt mä uskon, että nyt pitää olla tosi tosi hyvä ja tosi fiksu ja tosi täydellinen. Ja, ja, niin kuin, ja jotenkin semmoinen ajatus kanssa, että mä ajattelin, niin kuin, taaskaan en olisi, sanonut, en olisi sanonut sitä ääneen, mutta että, ää, että kyllä tässä nyt ihan voidaan olla täydellisiä, kun vaan kovasti yritetään. Niin kyllä se, niin kuin, sitä niin kuin, tavoittelin. Ja se oli kyllä aika, aika karseita. <laughs> Siinä meni monta vuotta... Um, semmoisessa niinku, ihan siis suorittamisessa ja semmoisessa pinnistelyssä. Ja, ja se oli tosi raskasta mulle ja se oli tosi raskasta niille, jotka sinä sitä kattoi <laughs> vierestä. Aa, ja tota, totta kai siihen liittyy myöskin niinku, kaikkea semmoista, että, että mulla oli kauhean selvät käsitykset kaikesta niinku, – minkä mä nyt vaan ymmärsinkin, niin sitten, että mä oon kyllä varmasti oikeassa ja varmasti mun pitää kertoa kaikille muillekin, miten se on. Että, se oli, se oli niin kuin, mä olin nuori ja, ja se on niin pystyvä ja osasin vähän sitä ja tätä ja, ja tota, niin kuin riitti, niin kuin, niin kuin paukkuja riitti niin kuin moneen. Mä opiskelin ja mä olin tota, Turussa yliopistossa ja, ja tota, kaikin puolin semmoinen tukkaputkena ja sille singahtelin ja menin ja tein sitä ja tätä ja niin kristillisissä opiskelijapiirissä ja tolle. Ja, ja tota, se jatku siinä sitten kunnes Jumala pysäytti mut. Ja se, mikä tässä nyt kun tulee tavallaan vähän niin kuin mikä nyt todellakaan ei ole mikään sivulause, mutta mä nyt tässä kertomuksessa sanoisin vähän sivulauseessa, että mähän olin sitten niin kuin mennyt naimisiin jo ja Benny Ostromin kanssa ja, ja tota, sitten jonkun vuoden päästä siitä, niin, niin sitten mä tulin raskaaksi ja, ja oikein sille kunnolla raskaaksi, koska, koska tota niin, rupesin odottamaan kaksosia. No sitten kun ne kaksoset syntyi, niin siinä vaiheessa Jumala pysäytti mut. Ehkä sä voit kuvitella, että kun sulla on kaksi vauvaa samanaikaisesti, ja sä oot siis niin kuin eka kertaa äiti vielä kaiken lisäksi, ja tota, on kaksi vauvaa, jotka ei oikein nuku. Ja jos nukkuukin, niin sitten kuitenkin niin kuin mä, mä imetin kahta vauvaa ja sitten ne oli vähän, vähän kipeänä välillä. Ja, ja silleen, niin tota, siinä, siinä, vedettiin niin aika, aika nollille, tai siis todella nollille. Ähm, ei ollut oikeastaan jäljellä siitä, siitä vanhasta, siitä, siitä, reippaasta. Kaiken osaavasta ja tietävästä Niinasta jäljellä oikeastaan paljon mitään. Ja jotenkin mä sitten niin kuin... Niin kuin mielisin, että, että tämä on niin kuin ehkä nyt loppu, niin kuin kaiken loppu sitten myöskin sellaisen niin kuin kristillisen elämän, koska mä en siis pystynyt, en jaksanut kerta kaikkiaan tehdä niitä asioita, mitä nyt mä kuvittelin, että se niin kuin siihen kuuluu siihen kristilliseen elämään. Semmoista omaa suorittamista. Ja sitten pikkuhiljaa. Jopa niin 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 tulemaan semmoinen niin funtsaus, että Olisiko tämä nyt sitä armoa, mistä mäkin tietenkin olin puhunut ja osasin selittää se hirveän hyvin. Ää, niin olisiko tämä nyt sitä armoa, kun, kun mä oon nyt vaan ihan tässä näin niin kuin ihan tyhjin käsin Herran edessä. Enkä mä, enkä mä jaksa enää mitään. Niin saisinko mä sitten niin kuin tulla kuitenkin tällaisena, ihan Niinana vaan. Ja ensin se niin kuin, pelotti se ajatus, se, mä ajattelin, että ei nyt musta on ihan lepsu tai mä oon tulossa ihan lepsuksi. <ties> mä tiesin sellaisia ihmisiä joo ja mä ajattelin, että mä en halua. Uh, mutta se tuli niin kuin, vähän eri, eri kanteelta ja eri, eri lähteistä se sama, jotenkin, sama sanoma niin kuin mulle. Ja pikkuhiljaa mä rupesin sitä sitten, niin kuin, jotenkin se rupesi niin kuin, oikeasti... Niin kuin, kolikko rupesi kilahtamaan, että kyllä, kyllä, se varmaan on tämä sitä, sitä armoa, että, että mä tuun ilman omia ansioitani hänen eteensä ja mä saan olla hänen. saan olla hänen. itse asiassa sitten tämä armon ihmetteleminen ja sen opetteleminen, niin mä oon nyt ollut about 40 vuotta uskossa. Niin tämä on se juttu, mikä on ollut mulle kaikista niin kuin, niin kuin ihmeellisin ja myös vaikein läksy oikeastaan. Ja mä sitä opettelen vieläkin. Totta kai mä oon jotain oppinut, mutta mä tiedän, että mulla on tosi paljon siinä vielä opittavaa, koska, koska Jeesuks, se mitä Jeesuksessa on, niin, niin hänessä on niin kuin aina enemmän. Hän, hän aina... Niin kuin, niin kuin opettaa sua enemmän ja enemmän. Ja se ei tarkoita sitä, että hän olisi semmoinen niin whatever, niin kuin joka muuttuisi. ei hän muutu, mutta hän on niin tavattoman suuri ja, ja hän on niin syvä. Niin kuin Samalla tavalla hänen sanansa eli raamattu on niin syvä, että onko se huomannut joskus, että jos sä luet vaikka jotain kohtaa, sitten sä niin luet sen vaikka viiden vuoden päästä uudestaan taas ja sitten seitsemän vuoden päästä ja noin, niin sä huomaat, että sieltä avautuu aivan uusia juttuja. Ja myöskin ne vanhat jutut tietysti, mutta sä ihmettelet, että miten mä en ole nähnyt tätä aikaisemmin. Se on vaan pieni osoitus siitä syvyydestä, siitä kuka hän on. No tota, ähm, se mitä, mitä niin kuin Herra haluaa, että, että me tehdään kun me lähdetään hänen kanssa kulkemaan, niin oikeastaan on vain just se, että me annetaan hänelle lupa tehdä se muutos meissä ja ja tota, me niin kuin, tai siis kun mäkin olen kiertänyt paljon maailmaa, siis yli 30 maassa tehnyt töitä ja, ja tota, nähnyt, nähnyt, monenlaisia ihmisiä, monenlaisia seurakuntia, monenlaisia paikkoja ja jutellut paljon ihmisten kanssa, niin, niin tota, hyvin usein me niin siinä alkuvaiheessa tai ennen kuin tullaan uskoon tai siinä alkuvaiheessa, niin me jotenkin ajatellaan, että no joo, että kun mä oon nyt sitten lopettanut tota niin, ryyppäämisen ja tupakan polton ja huoraamisen tai jotain tollasta, niin, niin tota, sitten, sitten se on siinä. Sittenhän mä oon niin kuin ihan pyhä. Tai sitten mä oon niin kuin täysin täydellinen. <lopitukseen> en niin kuin ne oli tavallaan ne kriteerit siihen, että sitten on uskovainen. Mutta se on sillä tavalla, että se ei, se ei mitenkään jää siihen. Ää, ei, ei meillä ollutkaan sitten mitään käsitystä siitä, kuinka tavattoman sitkeänä ja, ja syvällä se synti on meissä jos me ajatellaan, että nuoli, niin, kuin, niin jutut suurin piirtein, tai sä ymmärrät siis, että, niin kuin, tämän, tämän, tyylistä niin kuin, juttua. Ää, sitten pikkuhiljaa, kun, kun tota, Jeesus, Jeesus, on sua lähellä, sä oot lähellä Jeesusta, niin tota, ja kun hänen sanansa, eli raamattu, kun, se niin, kun, kun saa niin kuin, vaikuttaa sinuun, eli, kun sä luet sitä toivottavasti joka päivä, niin, niin tota, sä huomaat, että, että se, se valo, niin kuin, mikä tulee siitä, niin se rupekin niin valaisemaan sinua sisältä. Niin sä huomaat, että siellä on vaikka mitä muuta töhnää. Mitä kaikenlaista syntiä. Niin semmoista, mitä sä et niinku, oikein ollut tiennytkään, että siellä oli. Niinku, sä huomaat, että, että sun asenteetkin ja, niinku, ei vain niinku, se, mitä sä teit tai et tehnyt tai... Ehkä sun sana, sanojen käyttö tai jotain tuollaista, mutta sitten niidenkin niinku, alla vielä niinku, se semmoinen perustavan laatua oleva sellainen itsekkyys tai ylpeys tai uppiniskaisuus tai ahneus tai katkeruus, semmoinen kyräily tai jotain niin tollasta. niin, niin sä huomaat, että kyllä vitsi, kyllä täällä onkin vaikka mitä töhänää. ja Sitten tulee semmoinen olo melkein siinä, että vähän niin kuin Paavelikin kirjoittaa yhdessä kohdassa, siis itsestään kirjoittaa, että se niin kuin huudahtaa suunnitelti, niin se sisältö on miten näin, että voi minua syntistä, että kuka, kuka pelastaa minut tästä synnin ruumista, he ovat näin. Ja tota, sitten, että hän on ihan silleen niin kuin, että arg, että, että ihan, niin kuin, että mä oon ihan kuin, mä oon niin syntinen. Ää, ja sitten hän niin kuin, sitten heti perään hän sanoi, että mutta kiitos Jumalalle ja niin kuin, kiitos armosta ja tällä tavalla. Ja, ja, ja sitten sä, niin sitten se tuot ne asiat hänelle ja sä tunnustat ne ja sitten hän saa niin kuin, muuttaa sitä ja sitten sitten sit, sit, sit jotain muita juttuja ja sitten sitten niiden kanssa niin tehdään töitä ja sitten tunnustetaan ja jätetään ne hänelle ja käännytään niistä pois. Ja se on niin semmoinen elämänpituinen sellainen muutosprosessi. Yksi mun hyvä ystäväni, hän tota sanoi siinä vaiheessa, kun hän oli ollut kymmenen vuotta uskossa, että, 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 on se kumma, että kun, mitä kauemmin on uskossa, sen niin tuntuu, että sitä syntisemmäksi tulee. Ja tota, se on ihan totta. Ei se tarkoittanut sitä, että, että, että että hän olisi niinku ruvennut tekemään jotenkin enemmän syntiä. Ja varmasti hän oli niinku sillä tavalla jotenkin niinku ulko ulkoisesti niinku ruvennut vähemmän tekemään syntiä. Mutta, mutta tota, hän tajusi vain niinku enemmän ja enemmän sisällänsä, niinku, että kuinka paljon täällä onkin sitä syntiä. Ja kuinka paljon hän tarvitsee armoa. Eli niinku se, se armon tarve niin se ei ole vain niinku siinä, kun me tullaan uskoon, niinku, että anna mulle mun syntini anteeksi, mikä on ihan totta. Ja se on niinku niin totta. Mutta se armon tarve, niin se jatkuu. Se niin kuin, me tajutaan, että voi hyvänä aikaa, että mähän on, mähän on ihan riippuvainen sinusta. Jos et saa armahda mua, Herra, niin mä oon ihan niin kuin mennyttä kalua aivan. Um, näin se, näin se, niin se, se jatkuu, se, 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 tie. Ja, ja tosiaan hän haluaa, että me, että me niin ne asiat, mitkä niin on synniksi meille. Niin kuin sellaiset asiat vaikka, mitkä pitää meitä vallassaan, mitkä sinänsä voi olla ihan hyviä asioita. Joku niin kuin raha esimerkiksi. Tai, niin kuin rahakin on itse ihan hyvä asia, mutta jos se pitää meitä vallassaan ja, ja, ja saa meitä ahneeksi tai, tai, tai kitsaaksi tai, tai jotain muuta sellaista. Niin kuin, saa meidät ajattelemaan, että me ollaan parempia kuin muut. Tai, tai jotain. Sitten jotain ihan muita juttuja. Niin, niin tota... Niin... niin Sitten hän, niin hän pyytää, että jos me vaan halutaan vähänkään niin kuin, niin kuin tehdä yhteistyötä pyöäjien kanssa, niin hän pyytää, niin kuin, että hei, nyt mä haluan, että sä päästät tuosta irti. Että sä annat sen mulle, sen asian. Ja se, se irti päästäminen voi olla monia eri asioita ja se voi tapahtua monia eri tavoin. Ja se voi olla hyvin konkreettistakin, että sä joudut jostain sellaisesta asiasta ää, niin kuin todellakin sanotumaan irti. Tai niin kuin Jollain tavalla jättämään jonkun asian. Ja siinä vaiheessa, kun sä jätät sen, niin, sä et, se on niin kuin, sitä kutsutaan niin kuin pieneksi kuolemaksi, luopumiseksi. Ja tota, sulle mitään takeita siitä. Niin kuin, sä vaan tiedät niin, että saako sitä koskaan takaisin. Sä vaan tiedät, että nyt se jää. Mutta se on silti se, se Jeesuksen läheisyys. Se on niin paljon kalliimpi, että sen, sen, tila, sen niin kuin rinnalla kaikki muu täytyy jäädä. Se vaan on niin. Ja tota, yleensä hän tekee sen niin, että hän ottaa niin kuin yksi kerrallaan niitä asioita. Niin mä oon kokenut ainakin, että hän ottaa yksi kerrallaan niitä asioita esille ja sitten sit sen kanssa tsempataan. Ja sitten loppujen lopuksi niin sitten on tarkoitus tosiaan, että se, se luovutetaan ja, ja, sitten, sitten tulee seuraavan asian vuoro pikkuhiljaa. Sitten seuraava asia näin. Se on semmoinen elämänpituinen juttu. Öm, Joskus on niin, että ne asiat, mistä me luovuttiin, niin, niin tota, me jossain vaiheessa saadaan ne takaisin. Mutta nyt kun me saadaan ne takaisin, niin, niin me, meillä on ne niin kuin toisella tavalla, me omistetaan ne toisella tavalla. Me ei enää, ne ei ole niin kuin enää meidän Jumala. Koska se asia tietysti, mihin me niin kuin, mikä on niin kuin, millä me pyritään kontrolloimaan tai mihin me pannaan luottamuksemme, niin sehän on niin kuin meidän Jumala sitten. Eikä meillä kuulu olla ketään muuta Jumalaa hänen rinnallaan. Pyhän Jumala, Herra Sebaati rinnalla. Niin tota, joskus me sitten niinku saadaan ne takaisin ja, ja silloin me voidaan niinku vapaasti omistaa ne vapaudesta käsin. Joskus me ei saada niitä takaisin, asioita mitä me annetaan pois, niin ne, niitä ei koskaan ollut tarkoitettukaan meille. Ähm, se, on niinku se, se on se mm, riski, mikä, mikä täytyy ottaa siinä kun luopuu. Ja se perustuu siihen se, se, se riskinottaminen, että me luotetaan Jeesukseen, että Hän tietää paremmin. Hän tietää, mikä mulle on hyvä. Hän ei tee mulle mitään, mikä on pahaa. Ja se ei tarkoita sitä, etteikö mulle voisi tapahtua sellaista, mikä on vaikeaa todellakin. Mutta Herran tahtumoa kohtaan on hyvä. Jos tulee vaikeatakin luopumisia, jos hän, jos ne on niin kuin hänen tahdossaan, niin silloin, silloin ne on hyviä silti. Silloin ne on meidän hyväksi. Ja yleensä se menee sitten myöskin niin, että ne on vain ne niin meidän hyväksi, vaan hän pystyy niin kuin, ää, järjestämään sen niin, että se on hyvä monella tavalla, monille muillekin silloin. Hyvin usein hän multiploi sen hyvän, hyvän sillä tavalla, koska hänellä on hyvä tahto kaikkia kohtaa. Se ei ole niin, että jos se on mulle hyvä, niin se on muulta pois. Tai jos se on jollekin toiselle hyvä, niin se on muuta pois vaan hän, hän, on rikas antaja, hän pystyy tekemään sen niin, että se on, se on kaikille hyvä. Ähm, tämmöisiä, tämmöisiä, funtsauksia. Tässä kohdassa mä oon nyt itse. Äh, totta kai paljon on tapahtunut ja, ja tota niitä niin että puhutaan myöhemmin ja kaikenlaista. aika se ulkoinen matka, mitä on ollut ja mistä, mistä sä oot ehkä joskus kuullut tai jotain, niin kuin, mitä nyt mun tähän työhön kuuluu. Mutta, mutta mä haluaisin nyt kertoa tästä, koska tämä on semmoinen asia, mitä me kaikki jaetaan. Jos me, jos me Jeesusta seurataan, niin, tota, niin tämä on semmoinen niin sillä tavalla yhteinen matka, vaikka meillä on jokaisella totta kai erinäköinen, niin erilaiset speksit riippuen siitä, niin minkälaisia me ollaan, ketä me ollaan. Mutta se semmoinen tietty, tietty yhtenäisyys siinä on. Ja se on musta tärkeää, että me jaetaan näitä asioita niin, että me voidaan että ei tarvitse jokaisen tulla niin kuin eka kertaa niin kuin siihen, että mitä tämä on, niin miksi ei kukaan kertonut minulle tästä mitään. Että me ainakin voidaan niin kuin olla toisillemme avuksi ja opastukseksi. sitten on kuitenkin loppujen lopuksi pyhä henki ja, ja sanan kautta, joka, joka tota niin, ensisijaisesti sitten ohjaa meitä ja muuttaa meitä. Ja, ja, ja oh, siitä on paljon sanottavaa, mutta nyt mä luulen, että tässä kohdassa mä laitan nyt. Tota niin pisteen. Ää, ja sitten jatketaan kahden viikon päästä. Mä kiitän siitä, että sä oot ollut tässä mukana. Ja mä tota, toivottavasti tuut ensi kerrallakin sitten följyyn. Kiitos sulle. Moi vaan.